Ja nyt siellä on alle satasissa vauhdissa jo Ati Heikkinen Varpasjärveltä valaamassa tuohon kattoon valaamasella. Siellä varmaan monen ihmettelee, että miten se tuolla lailla vinkkuu, niin se on sitä, kun se on tuo Complex-ahin tuossa, jos minä olen oikein käsittänyt, sätin osa. Ati Heikkinen, Valaapäti, katsottuu kolmasella. Eli se on näin meille, että ikkäs meillä kolmasella. Se on tämä ääni on kyllä hauska. Ja Mutkerlitteren roskia tuotta tänne, niin viekin ne pois. Samalla käy sitten roskitteet tai homman taskua.